No niin, ja moikka kaikki katsojat. Sori, että mä teen videon asentaan. Mä en tiedä, tuleeko sitä ihan nyt tänä iltana sinne YouTubeen. Mutta katsotaan. Mutta me puhuttais tänään. Mä tekisin tästä Startimen kuinka pikkuruinen nikkepoika jäi 3 kertaa tupakan poltosta kiinni. 3 kertaa. Ei peräkkäin. Mutta aloitetaan sillä ensimmäisellä. Elikkä me oltiin kavereitten kanssa ihan normaalisti niinku Koskikarassa hengailtiin, kun mä asun Valkeakoskella, niin siis kun me oltiin Valkeakoskella, siis Koskikarassa siellä kauppakeskuksissa, siinä oli semmoisia vähän isompia tyyppejä, jotka sitten myykin näitä röökeä, ja sitten me oltiin silleen, että mäpä haluaisin, siis olisi ihan kiva kokeilla ja miksipäs ei, ja ostettiin niitä tupakkeja sitten 2 euroilla, noin 2 siis euro niinku kappale, ja tälleen me poltettiin ne ulkona ja tällaista, mutta mä poltin joku kuukauden ja mä olin kotona ja mä en ollut Tuukan ja siis niiden kavereiden kanssa enää paljon tekemisissä. Enää sen jälkeen kun mä poltin niiden kanssa, niin ne oli vähän vihaisia täällä, niin ne päätti kostaa sille, että ne kertoi mun äidille. Siis se soitti mulle se kaveri, että voiko sä antaa sun puhelimen äitille, koska mulla on tärkeää asiaa sun äitille. Ja tällaista, ja sit se kertoi nyt pakkahommaa, ja mä jäin ensimmäistä kertaa kiinni siitä, ja viikon kotiaresta ja ei se tykkäänytkään. Oli kyllä aika tylsää, mutta mennään seuraavaan tähän jutusta, jonka mä jäin kiinni. Elikkä mä olin tuolla parkouraamassa ulkona. Siis parkourattiin kaveritten kanssa ulkona, ihan perusjuttuja. Ja sitten kävi näin, että me mentiin vähän siihen Koskikaraan lähelle, katos näin. Ja me haluttiin mennä sinne Koskikaraan sinne juomaan vettä, kun siellä oli semmoiset hanat. Me haluttiin mennä sinne juomaan. Me nähtiin yksi röökinmyyjä poika siinä, siellä Koskikarassa, niin me päätettiin tässä. Me ei ostettu, vaan kun se antoi 4 meille ilmoitteeksi. Me poltettiin siinä päivänä kuin 4-5 röökiä ja vedettiin kaikki henkeä. Mä vedin ihan kaikki henkeä, mutta mä en tiedä miksi mä rupesin edes polttamaan. Ihme juttu. No niin. Ja sitten mä jäin siitäkin silleen, että mites se olikaan. Sori, mä en edes itse muista. Mä jäin siitäkin silleen, että mä kerroin äitille, että mä oon polttanut ja tälleen. No mitäs sitten käy, kun poika jää kiinni poltosta ja me mentiin, siis kun mä olin oikein pistänyt semmoseen piilaan, siis ulos semmoseen ihme, kun on semmonen paikka kun liikennepuisto, semmonen paikka, niin mä pistin yhteen piiloon, se tupakka-askeessa siellä oli 5 tupakkaa. Ja sitten kun kerroin äitille sen paikan, niin äiti siis otti ne tupakat mukaansa ja meni heittämään ne jonnekin pois. Ja sitten 3. kerta, kun mä jäin tupakan poltosta kiinni. 3. kerta oli semmonen, että kun mä olin tuolla Tuukan kanssa tuolla ulkona, me sanottiin, että nyt me mennään parkouraamaan ja tällaista. Ja mitäs siinä tapahtui? Meillä oli heti jo ideana mennä kauppaan ja arvoin miten tyhmiä me oltiin. Me ei ostettu oikeastaan rahaa, vaan kun me pyydettiin mummelältä niinku rahaa tälleen. Multa tippu kolikoita ja tälleen, niin ne antoi meille euroja tälleen. Me ostettiin niitä. Ja arvaa mitä, kun meidän henki haisee tälle röökiltä, niin mähän ei haluttu jäädä kiinni siitä tupakan poltosta. Niin arvaa mitä tyhmät pojat tekee. Ne tekee silleen, ne menee sinne Koskikaran vessoon ja arvaa mitä. Ne pesee sun saippualla ja sitten vielä ihan, siis kädetkin saippualla, että sun henki haisee niinku saippualta ja röökillä. Hyi hemmetti se yhdistelmä. Ja mä maistoin sen hyi hemmettisen tän mikä tää nyt onkaan, niin
Mä haistoin sen koko ajan niinku suussani sen sampoon. Ei hei sampo, no ihan sama, en mä saa puhua. No silti. Mä jäin siitä kiinni ja sen takia, että mä kerroin iltana äitille, että äiti, arvaa mitä? Yli eilen mä olin polttanut tupakkaa ja Tuukan kanssa ja se oli silleen, onks sä tänäänkin mennyt polttaa ja tällä mä ekaksi sanoin en ja sitten se sanoi, onko sä polttanut eilen ja sitten mä sanoin en ja sitten se sanoi vielä kovempaa silleen, kolmannen kerran, onko sä polttanut tupakkaa eilen, että mä olin silleen, no oon. Ja sit se oli hemmetin rakenne ja tällaista. Se halusi antaa mulle jotain tämmöstä kotiaristia ja tällaista, mutta